Ja tosiaan, mä en live striimaa näitä torstain tunteja, mutta sitten ehkä huomenna, jos mulla on aikaa, niin mä laitan sitten tuonne YouTubeen, että voit vaihtaa nimeä tai laittaa kameran kiinni tai muuta, tai saa pitää auki ihan miten tykkäät, mutta ne jaetaan siellä sitten, se on hyvä sinun tietää. Tänään meillä on aihe terveys ja hyvinvointi ja rokotukset. Ja nyt saatte. Okei, jos on kaksi mikrofonia samassa asunnossa auki, niin silloin kuuluu vähän tuollainen tupla-ääni, niin laita toisesta laitteesta mikrofoni kiinni. Niin sitten ei tule kaikua. Saatte valita nyt. Mulla on kaksi dokumenttia rokotuksista. Toisen olen tehnyt itse. Tämä on omaa materiaalia. Ja toisen tein ChatGPT:llä. Ja se näyttää tältä. Haluatteko tehdä kokeilla, miten tekoäly tekee oppimateriaalia? Kyllä sitä aika paljon täytyi auttaa. Siellä oli paljon virheitä ja täytyy korjata, mutta haluatteko te tehdä tällaisen naturaalin tai tällaisen luonnollisen tehtävän vai haluatteko kokeilla, minkälaisia tehtäviä ChatGPT teki? Joo, haluaisin. Mitäs muut? Joo. Okei, joo. Me voidaan sitten ehkä lopussa vähän verrata, että miten ne on Joo. erilaisia. Joo, kokeillaan. Ja rokotuksista lähdetään ja tosiaan täällä on minun apulainen oli tekoäly, artificial intelligence. Se on ChatGPT-3. Mulla ei ole vielä nelosta, mutta olen jonossa ja odotan sitä. Katsotaan, milloin se tulee ja kuvat ovat FreePicistä. Me saatiin tällaisia sanoja ja ehkä otetaan taas lämmittelytehtävä sillä tavalla, että valitse tästä listasta yksi sana. Siinä on myös käännös, mutta selitä sana suomeksi. Mikä vaan näistä sanoista, mutta selitä se suomeksi. Ehkä pari kolme lausetta. Kuka aloittaa? No haluuks Elham aloittaa? Sulla oli ainakin Joo, mikrofoni. ensimmäinen sana, rokote. Mä voin sanoa, että kun ihminen ei halua ottaa vakavaa kipeää tai Joo. Kipeää. Lääkärit ja tutkijat tehdään ja laittaa ratkaisu, että se estää. Tulehdus, tämä tulehdus ei tulohtaa kehon. Joo, estää tulehdusta tai se tulehdus ei tule kehoon. Joo, hyvä. Joo. Kyllä. Okei, hienoa. Kiitos. No sit mun listalla Tao on seuraavana. Valitsetko sä? Joo. Jos rokote on se aine, joka voi suojella
ihmisten sairautta. Sitten rokotus on se teko, toiminta. Sillä rokotetta laitetaan ihmiselle. Joo, kyllä. Rokotus on toiminta, se oli hyvä selitys. Kiitos. Mila, mikä on sun sana? Ei tarvitse mennä järjestyksessä, voi olla mikä vaan. Joo. So, siis valitsi yksi sana, sitten selitän. Joo. Okei. Okay. Lääkäri. Lääkäri on ihmiset antaa lääkitä, reseptiä, ja hän on how to say that auta ihmisiä to cure the illness, yeah. Joo, niin kuin joo. Auttaa ihmisiä. Auttaa ihmisiä, joo. Voinko mä sanoa niin kuin paranemaan sairauksista tai kestämään, selviämään sairauksista? Joo. Mä ehkä laittasin tähän paraan. Minä en kuulisnut. En tiedä, mitä tapahtuu. Ahaa. Okei. Kuuleeko muut? En tiedä, onko joku ääniongelma tänään, mutta joo. Internet. En tiedä. Joo, ei mulla pitäisi hyvä. Olla aika nopea internet. En kuule. Joo. Sä voit ehkä Mila kokeilla laittaa mikrofoni kiinni ja auki tai sitten jump out, jump in, jos kuuluu huonosti. Jos en tiedä, sanokaa, jos kaikki kuulevat huonosti, niin sitten voi olla, että minun täytyy tehdä jotakin muutoksia. Mutta joo, no mut hyvä, kiitos. No sit mulla on täällä, onko täällä Nori seuraavana? Sivuvaikutus. joo. Sivuvaikutus on tarkoittaa, että lääki on mikä se on esimerkiksi, että aihe, jota ja voi tehdä jotakin henkilö iho tai onko se henkilö tunne. Tai henkilö tuntee. Mitä hän tuntee? Esimerkiksi pää on kipeä, jos lääke on vava hänelle. Jo. Ja myös punainen iho. Tai mikä se on, että kasvot on vähän paksut, tai mikä se on? Turvota. Turvota tulee vähän isot. Hyvä. Joo, kiitos. No sitten on Polina. Löytyykö sopiva sana? Voi olla tehoste, rokote.
Se on toinen ja kaikki kolmannen rokote, joka tekee tehokkaampi rokotus. Joo. Ja mikä se on? Suojelu ihminen parempi. Joo. Joo. Hyvä. Ihmistä. Joo, suojelee ihmistä paremmin. Kyllä, joo. Hyvä. No, sit mulla on täällä Remia. Flunssarokotukset. Flunssarokotukset ovat sellainen lääkkeitä, jotka sujuvat niitä vastaan flunssalle. Se ihmiset tekevät tämä rokotukset joka vuosi. Ja sitten se antaa suojella. Joo, se antaa suojaa tai se suojelee. Molemmat on hyvä. Selvä, kiitos. No sit siellä on ainakin Sredvis ei ole vielä puhunut. Epidemia. Se voi vaikuttaa suurin ihmisen ja laajalle alueelle ja levittää nopeasti. Sitten se on vaarallista. Joo, kyllä. En muista, jotakin artikkelia luin juuri tästä, että siinä oli joku mies oli pioneeri siinä, tutki sitä, että kuinka epidemiat lähtevät liikenteeseen. Oli varmaan Helsingin Sanomissa tänään, se on newspaper, se on niin kuin Helsingin Sanomissa oli artikkeli juuri tästä. Kuka on tehnyt ensimmäisen kerran tutkimusta, miten epidemiat leviävät? Se oli kiinnostava artikkeli. Onko Eli ja Elham sama henkilö? Joo, se on mun toinen nimi, Eli. Joo, okei. Okay. Joo. Joo. Mä katson, että siellä on toinen Elham ja sitten mä kirjoitan mun nimi Eli. Joo. Joo. No niin, mutta sanotko sä? Joo, se on helpompi. Joo. Mä voisin selittää hoitaja. Hoitaja on ihminen, joka työskentelee terveysasemassa. Hän ei ole lääkäri. Hän en voi kirjoita reseptiä, mutta hän voi auttaa, miten meidän täytyy tehdä, jos meillä on kipeää tai ongelmia. Ja hän voi varata ajan sopiva lääkäriin meille. Joo. Joo, sopivalle lääkärille. Kyllä. Joo. Hyvä. Hienoa. Joo, tällaiset sanat tekoäly meille valitsi tälle päivälle ja se automaattisesti myös käänsi englanniksi. En pyytänyt
häneltä mitään. Niin siinä oli tämän näköinen. No, sitten mä pyysin erilaisia dialogeja ja mä normaalisti kun teen dialogit, niin mä en anna molempia vaihtoehtoja, mutta nyt tällä kertaa en ottanut pois täältä potilaan repliikkejä, mutta tehdään sillä tavalla, että joku teistä voi nyt olla hoitajan roolissa ja tämä on vain esimerkki. Otetaan tällainen tilanne, että otetaan vaikka yksi esimerkki, että joku teistä on hoitaja ja joku teistä tulee. Mä laitan nämä potilaan repliikit tähän pois, niin sinä voit tehdä omat kysymykset. Ja tehdään vaikka niin, meillä on täällä oikeita hoitajiakin paikalla, niin ehkä, oletko sä Remia hoitaja? Sä voit ottaa tämän repliikin, mikä on valmis tässä, tai sanoa jotakin muuta. Tämä on vain esimerkki, mutta potilas me tarvitaan ja ehkä, Elham, sä voisit olla potilas ja anna omat kysymykset. Sä tulet rokotustilanteeseen, sä olet hakemassa jotakin rokotusta. Saat päättää itse, mikä rokotus on tällä kertaa ja mitä haluat puhua. Niin ihan sellainen pieni mikrodialogi. Sopiiko Remia ja Elham? Joo. Olkaa hyvä. Elham aloittaa. Joo. Moikka, minulla on rokotusaika 2 ja mä haluan ottaa koronarokotus tänään. Mika, onko sinulla vara-aika rokotukselle? Joo, mä olen aika rokotukselle ja mä soitin eilen. Hetkinen. Mitä on sinun sukunimi on? Sukunimi on Khalati. Hetkinen. Hei, rokotukset, tuletko rokotukset annetaan huoneessa? Kiitos. Lisäksi minulla on kolme huoneessa, se on kolme. Numero kolme. Kiitos avusta. Mä haluan kysyä yksi enemmän kysymys. Voisitko sanoa minulle, mitä on rokotuksen malli? Yleensä koronarokotukset ovat tosi turvallisissa, mutta voit tuntia pientä pistosta ja mahdollisesti pientä kumoustusta rokotushoidossa. Joo, kiitos paljon. Voitko pelkää rokotustista? En ole varma, mutta minä pelkään, että minusta poltaa rokotuksesta. Alla pelkä tulee sisään ja istuu tämä tuolle ja
voitko voitko mitä on sleep can you please open your sleeves? Joo, joo, pieni hetki. Kiitos. Okay. Okay. Joo. Hyvä, tosi hyvä, hei, kiitos. Ne sleeves, ne on niinku hihat, niin ei hihat. Ehkä avata, vaan ehkä nostaa. Olisiko se hyvä? Nostaa, joo. Okay. Joo, Sitten, voitko nostaa? Sitten rokotuksen jälkeen, mitä sanot, after giving injection, if you get Joo. Joo. Onko tämä rokotuksessa pelkät sinua? Niin, tai miltä se tuntui, oliko se, sattuiko, pistikö tai jotakin, ja sitten ehkä voi sanoa, että paina tästä muutaman tai pari minuuttia ehkä tai jotakin, mutta no tuntuiko pahalta, oliko se kipeä, jotakin tällaista voi kysyä. Joo, tosi, tosi hyvä, kiitos. Otetaan tämä esimerkki pois. Tämä oli ensimmäinen rokotustilanne. Sitten otetaan vaikka, onko täällä muita hoitajia? Täällä on ainakin, no Sredvis on hoitaja myöskin. Haluatko olla hoitajan roolissa? Pystytkö puhumaan? Jos täällä on joku muu hoitaja, niin sano. Mä voin. Eli, joo. Sä voit olla hoitaja ja sit otetaan tuolta vaikka Polina voisi olla potilas, taikka jos on rokotus, niin ehkä ei ole edes potilas, koska voi olla, että ei ole yhtään sairas, vaan hän on sitten vaan asiakas. Tuossa kysytään noita sivuvaikutuksia, jos et muista sanaa, niin mä jätän sen vähän tuohon tuolla tavalla, jos haluat niistä kysyä jotakin. Hoitajarepliikit on elillä ja sitten potilaan repliikit Polinalla. Olkaa okay. Hyvä. Joo. Hei, tervetuloa. Miten voin auttaa? Hei, minulla ei ole aikaa, mutta minä haluaisin ottaa influenssarokotuksen. Ja minulla myös on rokote minun kanssa. Okay. Mikä on sukunimi? Rechuk. Okay. Tulisisan voit istua tuhon tuolille. Otatko paidan pio sa tarviset rokotukset? Anteeksi. You need vaccination. Joo. Okay. Mä yritän olla oikein varovainen. Nyt mä puhdistan. Ala katso kun mä pistän, nyt vähän nippista. Minä ei ole pelkää. Sitten se on okei. No miltä se tuntui? Oletko kunnossa? Joo, joo. Se on hyvä. Meni.
Haluatko sä, Polina, kysyä sivuvaikutuksista? Joo. Minulla on kysymys. Onko siellä sama sivuvaikutus rokotuksen jälkeen? Hello, actually I can't hear properly. Your voice is very slow and I didn't get you properly. Joo, sä voit lukea, tuossa on, tuolla on Polinan kysymys. Onko sivuvaikutuksia? Nyt voi ehkä Eli jatkaa, kun vähän vaihtoi hoitaja siinä. Nunen nyt on valmista. Joo. Hyvä, kiitos. Haluatko sä, Eli, kommentoida tuota sivuvaikutuksia? Tiedätkö, minkälaisia sivuvaikutuksia voi olla? Joo, mä voisin kommentaa. Sinulla voi olla vähän kipeä kädellä ja vähän sinä voisit tuntua vähän puluksi, mutta voit tulla vähän hulluksi. Okei, nice. Joo, mutta voisit ottaa särkylääkkeen, morfiini, jos sinulla on kipeää. Joo. Joo, ymmärrän. Kiitos. Joo, kiitos. Joo. Hyvä, kiitos. Kiitos. Siinä oli tota, aika sujuvasti vaihtui hoitajat siinä, kun mä luulen, että Sredvisillä on hiukan hidas internet, ja mä en tiedä, kuuletko Sredvis nyt meitä. Sillä ääni ehkä katosi välillä, niin hyvä, että oli kaksi hoitajaa. Se on joskus. Joo, mutta siinä oli yksi esimerkki, ja toi aika usein ihmiset voi ehkä kysyä näistä sivuvaikutuksista, niin sitä on hyvä miettiä. Joo. No, meillä oli tässä näitä kysymyksiä. Nämä on varmaan niitä ihan tavallisia kysymyksiä, mitä voi olla. Tekoäly taas antoi meille nämä esimerkiksi. Tuleeko mieleen jotain muita kysymyksiä, jos sä itse olet rokotuksessa, niin mitä sä haluat kysyä tai haluatko kysyä jotakin? Ajattele, että olet asiakkaan roolissa rokotuksessa. Riittääks nämä? Tuossa on vastauksiakin. Onko teillä aika tänään? Joo, jos olet hoitaja, niin onko teillä aika tai aikoja tänään? Joo. Mitäs vielä voisi kysyä? Voinko saada rokotukset, jos mulla ei ole varataajaa? Jos mä en ole varannut aikaa tai ilman ajan varausta. Joo, toi käy hyvin. Joo. Tuleeko vielä kysymyksiä? Jos ei, niin hypätään eteenpäin. Ja mulla... Kuinka kauan minun tauti odottaa rokotusta? Joo. Joo, kuinka kauan mun täytyy odottaa? Mä voin kirjoittaa sen vielä. No, jos mä saan kynän täältä. Kynä ei halua tulla. Kuinka kauan mun täytyy odottaa?
Joo. Hyvä. Joo. Minkälainen allergia sulla on? Minkälainen mikä? Allergioita. Joo, joo. Joo, Sulla jos, on. joo. Ja sitten tuossa oli yksi kysymys, oli se siitä merkistä, niin et mikä, minkä, taikka minkä valmistajan rokote, mä kysyisin ehkä, minkä valmistajan rokote se on. Onko se Pfizer vai onko se Moderna vai onko se joku toinen? Tarkoititko, nyt en muista kuka sitä kysyi, sitä tyyppiä tai mallia, niin valmistaja on se producer. No joo. Sitten mulla yleensä, jos mä vertaan näihin mun omiin tehtäviin, niin mulla nämä tilanteet on vähän niin kuin tällä tavalla, että täällä on vaan kerrottu sen tilanteen nimi. Mutta ChatGPT oli paljon anteliaampi. Se antoi meille myöskin pienet tällaiset esimerkit näistä tilanteista, puhetilanteista. Niin nyt mun täytyy vähän ehkä auttaa tässä vielä. Eli mitä puhut, varaat ajan. Ja ei tehdä dialogia tästä, vaan nyt vain sinun repliikki. Ehkä semmoinen 20 minuuttia, 20 sekuntia, ei minuuttia. Pitkä puhe tulee, jos sinä puhut 20 minuuttia. Mutta 20 sekuntia varaa aika. Soitat mulle. Ja nyt Mila ei vielä puhunut dialogia, niin joo. Päivää. Moi, päivää myös. Mä haluaisin varata lääkärin aika. Varata lääkärin ajan, ja nyt Ajan, puhutaan joo. rokotuksista, niin Rokotus. mä luulen, No joo, niin, niin laitetaan. ajan rokotuksen. Hyvä, joo. Ajan, joo. Rokotusta. Joo. Haluatko lisätä vielä jotain vai onko valmis? Onko vapaa-aikaa tänään? Onko teillä vapaa-aikaa tänään? Joo, kyllä. Onko teillä vapaa-aika tänään? Joo, hyvä. Kiitos. No sitten, olikohan Elham? Joo. Joo. Sä saat nyt, sä olet rokotuksessa ja hoitajan kanssa keskustelet jotakin. Tää on, olet rokotustilanteessa. Ja ei tarvi lukea tätä tekstiä, vaan nyt hoitaja on antamassa sulle rokotusta, niin mitä puhut? Mitä sanot? Moikka. Mä olen varannut rokotuksen ajan tänään ja tänään ja haluaisin saada korona rokotuksen tälle. Nimeni on Elham Khaledi. Kyllä, hyvä. Ja tuossa esimerkissä siellä on vähän enemmän keskustelua. Meidän ei tarvitse tänään välittää siitä, mutta siitä ehkä voi saada sanoja lisää, jos haluat katsoa niin lisäsanoja aiheeseen liittyy. No sitten täällä on vastaanottotilanne, ja se tulisi varmaan, mä luulen, että Tao ei ole pitkään aikaan sanonut mitään, niin jos sä olet nyt, Tao, tullut
hoitajan luokse ja olet rokotustilanteessa vastaanotossa, niin mitä sä haluaisit puhua? Joo, onko tämänko lukutuksi vastaanotto? Kiva, kun löytät teitä. Ihana tulla jo rokotukseen. Mahtavaa. Minulla oli ollut pelkoa. Joo, minä pelkäsin koko ajan, että minä saisin jotain. Joo. Ja otuttaa tätä hetkiä, jotta että minä saisin rokotukseen. Joo. Joo, tämä. Haluatko lisätä vielä jotakin? Nyt onko minun vuoro? Okei, vieläkö otut? Joo, pian on minun vuoroni. Nyt on minun vuoroni. Okei. Okay. Kiva, yes. Joo, varmaan harvinainen asiakas, joka on niin onnellinen. No kyllä se varmaan just tuossa koronarokotuksessa oli ainakin se, että ihmiset odotti sitä oikeasti tosi paljon, että pääsee. Ainakin monet. Kaikki. Joo, hyvä. No sitten seuraava puhetilanne. Joo, kiitoksia. Seuraava puhetilanne on rokotuksen jälkeen. Eli nyt sulla on jo rokotus ja sitten sä keskustelet ehkä sairaanhoitajan kanssa ja sä haluat ehkä lisää informaatiota jostakin. Polina, ootko, ei kun hetkinen, oliks Polina? No joo, Polina on vaan. Niin mitä sä sanot? Mitä sä haluat kysyä hoitajalta? Hei, minulla on kysymys. Jos onko sinulla on rokote joku saada nenän sisään lapsille? Minä haluan saada influenssarokoteen rokotuksen. Minun tyttärelle. Joo. Ja hän pelkää pistä. Joo. Hän pelkää pistämistä. Pistämistä. Tuonne vielä yksi T, niin sitten on oikein. Joo, hän pelkää pistämistä. Ei kun ei ole vieläkään oikein, hän pelkää pistämistä. Mä kirjoitan, mitä sattuu. Hyvä, kiitos. Joo, onko kaikki vai haluatko lisätä vielä jotakin? Voinko lisää, että onko jotakin ruokaa, että minun pitäisi valita? Joo, onko jotain ruokaa, jota minun pitäisi välttää? Joo. On asia, jota en voi tehdä. Onko joku asia, mitä en voi tehdä? Joo, kyllä. Tulisiko vielä jotain? Onko tämä rokotuksista jotakin sivuvaikutus? Kuinka monta rokottinosta otetaan? Joo, molemmat on tosi relevanttia, hyviä kysymyksiä. Eli onko jotakin sivuvaikutusta? Ja sä sanoit hyvin, sano uudestaan vielä, että kuinka monta on? Kuinka monta rokotukset numero? Joo, kuinka monta rokotetta? Rokotetta otetaan. Joo. Kuinka monta rokotetta annetaan tai otetaan, sekin käy. Joo. Ja sitten se voi olla myöskin annos, että kuinka suuri annos se on, kuinka monta rokotetta otetaan. Kyllä, joo. Sitten voinko painaa pistoskautta? Mm.
Joo, voinko painaa pistoskohtaa ja siitäkin voi ehkä kysyä aikaa, että kuinka kauan mun täytyy painaa. Joo. Tulisiko vielä, onko joku sellainen kysymys, mitä meillä ei vielä? Missä voin näyttää todistus? Tai... Missä voin näyttää todistusta? Missä voin näyttää tai missä voin saada? Joo, mistä voin saada todistuksen. Ja sitten, no, mistä voin saada todistuksen? Ja sitten kun sä menet esimerkiksi, matkustat ja siellä on vaikka kontrolli lentokentällä, niin sit sä näytät sen. Joo. Milloin toinen rokotuksen? Joo. Joo, milloin toisen rokotukseen voi tulla? Se voi olla niin kuin väli, kuinka pitkä väli pitää olla, 3 viikkoa, 2 kuukautta, että voi ottaa tehosterokotuksen. Joo, hyvä. Tuleeko vielä? Joo, no sitten täällä on vielä tosi paljon täällä on rokotuskampanjan mainos ja sitten mitä puhutaan ystävän kanssa ja lasten vanhemmat keskustelee. Me voidaan ehkä ottaa, noi on ihan kivat puhetilanteet, toi 6 ja 7, niin me voidaan ottaa ehkä pieni, ei oteta tällaista reagointitehtävää, vaan voidaan ottaa pieni dialogi tuosta 6:sta ja kuka ei ole puhunut hetkeen? Onko Eli ja ehkä Tao? Olette ystäviä ja keskustelette jotakin. Tämä on vain esimerkki, ei tarvitse katsoa tätä esimerkkiä, vaan keskustelet ystävän kanssa muutama repliikki rokotuksista. Joo. Joo. Hei, menetkö influenssarokotukseen? Tiedätkö, että ehkä se on vuodellinen? Ilman muuttaa, tietysti, jos on mahdollista, jos saata sen. Haluatko sinnekin mennä? Mennäänkö yhteensä? Yhteessä. Joo. Oletko saanut rokotuksen viime vuonna? Viime vuonna kyllä minä saan. Joo, saan. Mutta on parempi ehkä tänä vuonna myös ottaa. Joo. Pysitkö sitten terveenä esimerkiksi puolivuonna, Joo. puolivuosi? Joo, minusta se toimii, se koulutus toimi tosi hyvin, koska mun kaverini hän ei ollut ottanut ja hän sai ihan kauhea mitä hätätilaan ja sitten hän joutui hätätilaan sairaalaan ja sitten minä kysyin miksi mitä tapahtui, hän sanoi hän ei ottanut rokotetta. Sitten minä sanoin, onneksi minä olen ottanut. Joo, kiva. Ja sitten mä luulen mä menen myös sun kanssa ja annan rokotukseen. Joo, mennään. Joo, okei, kiva. Hyvä. Mä kirjoitin tuohon mennään vaan. Mitä tämä vaan tarkoittaa tässä? Miksi mä kirjoitin mennään vaan? Käytätkö? Tai kuuletko? Joo, mä kuulin monta kertaa, mutta... Mä haluan sille, mä tiedän, mikä tarkoittaa. Tai...
Joo, taulla oli idea, vastaus. Joo, ilman kysymystä ei tarvitsisi enää, onko se mene vaan, mene suoraan ilman muuta. Joo, se on ehkä ilman muuta, tai se on sellainen, se ei tarkoita mitään, mutta se on semmoinen positiivinen niin kuin plussa, että joo, minulle sopii, let's go, mennään vaan. Että tämä on semmoinen no niin. Softener, se on niin kuin semmoinen mukava, ystävällinen, ehkä vähän jopa kohtelias, mutta ehkä enemmän semmoinen ystävällinen lisä. Että jos sä laitat, joo, tule vaan, tervetuloa, tule vaan, niin sä olet tosi ystävällinen. Okay. Se on mukava, Milla, että sä olet kuullut monta kertaa, koska se on sellaista ystävällisyyttä. Kulussa, joo, kulussa. Joo, tule vaan, tai tee vaan, ole hyvä, joo. Tee. Et kun me ei käytetä sitä, ole hyvä, ja. Tai kiitos niin usein, niin tämä usein vähän korvaa sen. Joo, ota vaan, ole hyvä, ota vaan. Mutta me ei sanota ota vaan, tai ole hyvä, vaan me sanotaan, ota vaan. Ja se on vähän sama kuin. Joo, hyvä sana. Sitä voi, se voi laittaa moneen paikkaan. Joo, hyvä. Onko täällä pienten lasten vanhempia? Kenellä on pieni lapsi täällä? Oliko Polinalla? Anteeksi, mitä? Onko sinulla lapsia? Joo. Joo. Polinalla on lapsi, onko muilla? Minä voin. Nori, joo, okei. Okay. Polina ja Nori, te olette nyt lasten vanhempia. Ja te pohditte, mietitte, ajattelette sitä, että onko hyvä ottaa lapselle rokotusta. Pieni dialogi, olkaa hyvä. Moi, tiedätkö, että nyt on rokotepisteet auki Helsingissä? Minä haluaisin saada rokotuksen mun tytäreni. Onko sinä haluaisin saada rokotuksen sinun lapselle? Joo, on hyvä idea, että minusta, että se on tärkeää teille tietää, että koronarokote on suojella teille, suojella heillä. Voimme mennä lapsen kanssa. Joo, hyvä. Mennä vaan. Kiitos. Joo, voimme mennä lapsen kanssa, tai mä laitan tähän varmaan lasten kanssa, että sitten on monta teidän molempien lapset. Hyvä, ja mennään vaan. Aika juoksee tosi nopeasti. Mä vaihdan täältä, että päästään vähän erityyppisiin tehtäviin. Täällä on vielä lisää näitä. Mutta sitten mä pyysin muutaman mielipiteen vielä. Mä haluan, että me treenataan vähän mielipiteitä. Ja ChatGPT antoi meille tällaiset mielipidetehtävät. Mä pyysin suomen kielen opetusta ja mä pyysin teema, rokotus ja mielipidetehtävä. Niin tällainen oli tulos. Rokotukset ja yhteisön turvallisuus. Tämä on aika vaikea teema. Yhteisö, minkälainen on yhteisön turvallisuus. Sitten täällä on oma rokotuskokemus, sun oma, mitä sun historiassa on tapahtunut.
Sitten täällä on tiedon etsiminen rokotuksesta, onko helppoa vai vaikeaa, tai miten sä etsit tietoa. Ja sitten se antoi vielä tällaisen futuristisen tehtävän, että mitä sä odotat rokotuksista tulevaisuudessa. Tämä on myös ehkä vähän vaikeampi tehtävä, mutta nämä neljä mielipidettä se antoi. Ja nyt ehkä kaksi teistä ehtii puhua mielipiteen. Kuka haluaa nyt? Mä voin alkaa. Joo. Mä otan täältä kynän, niin minkä näistä sä haluut? Oma kokemus, yhteisö. Yhteisö? Joo, okei. Okay. Se on hyvä ja vähän ehkä sellainen haastava teema. Niin ole hyvä. Joo, mä luen, luen kysymykset. Joo. Mielestäni se on tosi tärkeää, että kaikki ihmiset saavat rokotuksen vakavalle tulehduksille, koska huono sairaus levittää maassa, monet ihmiset voivat kuolla. Ja tämä on tosi surullinen joka perheelle. Siksi se on tosi tärkeää, että ihmiset hyväksyvät rokotuksen saamaan. Ja lisäksi jos koulussa opettajat opettavat koululaisille, että se on tosi tärkeää välittää toiselle ihmiselle, koska kaikki asuvat yhdessä yhteiskunnassa, kunnassa, siksi se on parempi, että jos vakava sairaus levittää, joka ihminen menee terveysasemalle ja saa rokotuksen. Ja kaiken kaikkiaan tämä on parempi tapa yhteiskunnassa. Joo, sulla oli selkeä positiivinen argumentti tästä aiheesta ja mielipide ja perustelit sen hienosti. Sulla oli hyvin monipuolinen vastaus. Kiitos. Ja tehtävä ei ollut ihan helppo. Hyvä. Meillä on 2 minuuttia aikaa vielä. Yksi mielipide. Kuka haluaa? Ja mikä mielipide? Mä voin sanoa mun oma. Joo. Onko mikä joo. Näistä? Joo, mun oma rokotuskokemukseni. Joo, okei. Okay. Joo. Okay. Hyvä. Joo. Olen saanut
kulunsa rokotuksen terveysasemassa ja mä valmistaudun siihen ajanvaramiseen ja sitten mennään terveysasemalle ja se oli tosi hyvä. Mulla ei ole kipää. Hoitaja oli ystävällinen ja hän sanoi, että hän kysyi minulta, jos mulla on allergia ja rokotuksen jälkeen hän sanoi, että mun pitää istua ja odottaa vähän aikaa ja sitten mä voisin mennä. Hän myös antoi mulle paperi, joissa oli selitys. Joo. Mikä on mun selitys tai se voi olla todistus myös. Todistus. So, joo. Mikä on mun täytyy tehdä rokotuksen jälkeen. Joo. Ohje. Ohje. Mm. Ja jos mulla on paljon kipää tai epänormaalisesti jotakin, sitten mä voisin soittaa päivystykseen. Joo. Joo, eli sä selvästi olet myös lukenut ohjeet. Joo. Se on hyvä tekstin ymmärtäminen. Mä haluaisin kerätä kaikkia näitä ohjetekstejä ja tehdä niistä treenejä tuonne meidän sivuille. Mä voin soittaa päivystykseen. Hyvä. Joo. Eli, no tuliko sulle jotain jälkioireita? Menikö kaikki hyvin rokotuksen jälkeen? Joo. Meni. Joo. Joo. Mulla oli ihan silloin nyt mä olen ottanut 3 koronarokotusta ja niin kuin toinen ja kolmas, niin mä olin todella kipeä 2 tai niin kuin viikko molempien jälkeen. Mm. Oli ihan hirmu paljon oireita. Hyvä, hei, kiitos. Miltä tuntui nämä tekoälytehtävät? Oliko nämä teidän mielestä hyviä? Hyvä. Joo. Tosi hyvä. Kiitos. Joo. Miten löytäis siitä? Onko se vain netistä? Joo, sä voit ihan googlata ChatGPT. Siellä on nyt versio 3. Niin versio 3, sieltä sä voit esittää sille kysymyksiä ainakin suomeksi ja englanniksi, onnistuu. Ehkä kiinaksikin okay. Ihan hyvin. Ja sitten sä voit pyytää, että esimerkiksi mä pyysin nyt, että tee suomen kielen puhumisen harjoituksia teemasta rokotukset. Ja vähän mä jouduin sitten kysymään vielä lisää siitä. Se myöskin vaatii sitä, että sä vähän opit kysymään oikeita kysymyksiä. Mä en ole vielä, en ole tosi hyvä siinä, mutta ihan kivasti se niitä vastauksia sieltä antoi, tai ainakin ideoita. Et varmaan täytyy, mä huomasin tuossa, että nämä oli ehkä vähän sekava näissä situaatiotehtävissä, että niitä se ei oikein osannut hyvin antaa, mutta mä en myös osannut kysyä, että ehkä nämä dialogit voi ottaa sieltä pois, et kun mun omat on vähän niin kuin tämän näköisiä, niin nämä on ehkä selvempiä, että tuolla on liikaa tekstiä. Oletteko te samaa mieltä?
Joo, on kyllä liikaa tekstiä, mutta sinä taas osaat tehdä sillä, että meillä on mahdollisuus puhua. Niin, joo. Joo, ja niin mä ajattelin, että mä jätän nämä pienet dialogit tänne, mutta kyllä ne varmaan vähän häiritsee, koska jos sä alat lukea niitä, niin sitten se ehkä vähän täytyy deletoida sieltä pois. Mutta joo, tämä oli kiva kokeilu. Kiitos. Kiitos. Teille joo, pääsitte testaamaan paljon. Ensimmäisenä. Kiitos. Hyvää yötä kiitos kaikille. Hyvää yötä. Hyvää yötä ja nähdään joo. Taas. Joo. Kiitos. Hei hei. Hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.